Tervetuloa mukaan Massikka 61 pelin videoiden pariin. Ja kello on mennyt jo puolen yön yli. Kello on ollut 4.44, 6. päivä syyskuuta. Ja on 4 Subnautica, johon putkeen tässä teen, niin videonumerolla 1609. Ja Subnautica 47. osa ja C-maailman 13. osa, ja C-kierroksen, kolmannen kierroksen 13 osa, eli koska tietokone ei, A ja B-maailmaa ei enää olemassa. Mennäänpä Subnautican pariin sitten tästä näin. Noin. Tuosta noin. Euro-simulaattori pelasin aikaisemmin tänä päivällä ja pari videoa jo päivän jälkeen. Nyt sitten Subnauticaa vielä tästä 4 videoa putkeen, niin saadaan nämäkin tältä syksyltä valmiiksi. Niin ollaan edistytty tässä, mutta pitäisi löytää nyt lähteä muualle, että ei ollut. No, mikäs nyt on? Ei löydetty sitä rakennus, millä pystytään rakentaa merikoi. Pitää mennä hakemaan sitten jostain muualta, se on varmaan jossain meren pohjassa. Se on jossain, mä muistaakseni joskus olen löytänyt sen jostain merenpohjassa. Se on varmaan jossain Trekissä merenpohjassa. Pitää mennä etsiä sieltä merenpohjista. Muualta ei se ollut. Me ollaan Auroran vieressä tällä hetkellä. Me tehtiin Auroran viereen ihan oma semmonen tuki. Kohta. Yksi se maja sinne, että mistä siis se maja tehtiin sinne Auroran kylkeen, että nähtiin se kamala petoki jo. Täällä me ollaan 11.50 rungon. Paljonkohan se vahvuus tällä hetkellä. No joo, mitähän me tarvitaan, mitä tätäkään tarvittaisi pitää kädessä. Otetaan varmaan tää, lähdetäänkö me kotiin. Otetaan tosta pari tuommoista ja syödään ne. Joo, me otetaan vaikka täältä yleisöä. Vielä toi esite mennessämme. Nää vaikka ruuat on täällä pahettus, niin kun me laitetaan ruoat tonne juttuun, niin ne on taas pyviä. Nää periaatteessa voisi paistaa tän, mistä saa vettä enemmän. En tiedä. Jos mä reikäkalan, joka on aika harvinainen kala, niin mä nyt paistan sen. Tässä näitä reikäkalan, niin näin me paistetaan täällä. Niin jänne juttu, mutta kun vaikka se oli tuolla heikolla kantimilla, nyt se onkin pussa. Täällä katsokaa, 21.3, ei tää mitään vaikutus ollut reikäkalaa tossa. Ja vaikka me laitettiin se tolleen. Me laitetaan varmaan nää tänne nyt, nää tavarat meillä. Tässä on. Mitäs meillä täällä on? Meillä olisi lyijyä. Vieläänkö me lyijy kotiin? Viedään lyijy kotiin. Nyt varmaan tarvii enemmän siellä. Ja hopeamalmi viedään ilman muuta kotiin. Se on niin arvokas. Noi voidaan vaikka piirtää noin kuparit ja kvartsit tänne. Niitä me nyt pääsee näistä kotona tarvita. Täälläkin voitais akkuja. Akkuja saa happo siellä niissä kotona, että se ei ole mikään ongelma. Olisiko ne titaania? Voitais muuten viedä oikeastaan titaania kotiin päin. Täällä on aika paljon tuota titaania tullut. Kertynyt tänne titaania. Otetaan tuolla, onks me tuollakin täällä. Nyt titaania on aika paljon. Voi joo, me juotiin vahingossa yksi vesi. Ei ollut tarkoitus. Missä meidän vesipullot on? Vesipulloja täällä. Mä en pitänyt vettä juoda edes, mutta nää vesipullo tonne. Tässä, no ei me varmaan suolakin teet siellä kotona päin tarvita nyt. No joo, eiköhän me täällä, missäs päin me lähetä täällä kotiin ja on aika lähtee. Joo, pannaanpa tuosta noin laite päälle ja lähdetään kotia kohde. Toivottavasti ei mitään petoja hyökkää meidän kimppuussa. Mennään pohjoiseen päin tästä. Eikä tää väli vaihtuu. Mikä nyt tuuko? Tässä olisi happosieniäkin. Kattokaa, siinä on kasvusto.
hyvä tietää seuraavaa kerralla. Oho, missä on tämmönen? Meriliitimen siirpeen, no emme sit tarvittu kylläkään. Nyt on vähän... On tommonen peto. Täällä ei ole kuitenkaan... Täällä ei ole kuitenkaan nyt tämä... No nyt ei niistä rauloista niin hyvästi välttää. Mikähän tuolla olisi? Mennä ylöspäin, niin tästä hakee happea taivaalta. Ylöspäin. Mutta sitten mennään kotiin jo tuo päin. Keilähtää sinne. Nyt oikein katsoa, että mihinkäs päin sitten lähetään. Pelastuskapseli. Niin se on se ja... Lumissa luonnoston lähellä hyökkäys ei vittu. Onkohan se muuten meidän kotiin? Siellä oli. Se on toi, onks toi meidän koti? En mä tiedä. Sitten mä... Kyllä se on, kun meidät tuolla rakennukset näkyy jo tänne. Kyllähän tää meidän koti täällä on. Sitten rakennukset näkyviin. Täällä. Täällähän meidän koti on. Näytä tänne. Tästä oikeastaan... Tänne näin. Pitäisi oikeastaan tehdä tänne semmonen... Meillä on kyllä tässä näitä täälläkin. Näitä. Jaa, mikähän me laitettais? Me täytyy tehdä semmonen... Meillä on taas se kantaa sitä kumpana. Tähän ei voi tehdä. Tästä ei päästä tonne päin. Tuolta voitais kyllä tehdä joku päin. Ja yksi kohta. Tonne tai tonne päin. Semmonen... Pääsisikö me tuolta toisessa suunnassa? Kun mehän voidaan tietysti lähteä toiseen suuntaan rakentamaan. Jos me rakennettais ihan tähän vastakkaiseen suuntaan. Vaikka tonne. Semmonen nukkumalähiö. Ja sitten tonne puolelle. Tänne puolelle. Tähän voisi tehdä semmosen tornin ja jatkotutkeen ja... Joo, me voisikin tehdä semmonen. Miten missäs meidän noita noi on noi? Mä ajattelin johdot, että ei mä nyt sitä sinne jättänyt, mut sinne kotiin. Pannaan tämmönen... Ei, ei, älä. Mitä se teki? Ei, ei, näin. Mitä se teit? Et sä nyt sitä sinne voi. Näin käytetään tää tähän. Tähän perään sitten tehdään semmonen... Jaa, me nyt saada sinne. On meille titaania. Pikku mokia, pikku mokia. Pari tämmöstä. Mehän otettiin rommua sieltä mukaan. Noin. Mitä meillä on? Mitä muuta aukkauksia? Ne on niin esitteet. Niin noin me vielä voidaan tehdä, kun nyt ei saada se... Saada se ensiksi toi... Ensiksi tämä rakennettu. Tähän tämmönen. Sehän rakentaa siihen tukitolopat. Aika isot tukitolopat on. No niin, nyt me saadaan tähän semmonen pesämuna. Tää on meidän koti. Tähän voitais tehdä ikkunoita. Tästä tehdään koti. Katsotaan mitä huonekalle me voidaan tehdä. Ai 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 ai. Tuollainen tuoli. Tehdään tähän tämmönen.
Noin saa lasiin kun on taakki vaikka. Noin, tehdään tuon erilaisten huonekalujen kokoelma. Noin. Noin saa tuonne pöytä. No niin, siellä on pöytä. Aika siisti. Pöytä saadaan katsoa, mitä näette sen pöytä. Nyt on vaan koriste näemme, mutta mitähän muuta tätä saa. Tuollaisen roskakori ydinjätteiden hävitin. No, tehdään ihan pirulta tämmösiä. Mitä saa? Ydinjätteiden hävitin. Siinä saa hävittää ydinjätteet. Roskakori. Tää on vähän vaarallinen toi roskakori. Työtaso on kyllä aika iso. Mikä tää laittaa sitä vaikka tähän puoleen. Aika iso tämmönen työtaso. Mitä sen päällä voi tehdä? Pitää jotain tavaraa varmaan. Tota mä viittin laittaa tuon roskakorin. Tässä on seinäkasvusta. Tässä on sitten kvartsista tuommoinen akvaario lasi ja tarvisi. Bio... Tää vaatisi oman rakennuksen ihan kokonaan, jos tekee bioreaktorin. Laipio. Kristys se... Lamppu. Tää ulos vai? Ilmeisesti. Täällä saisi valoa. Täällä olisi muuten, siellä voisi olla hyvä siellä. Tää kuluttaa aika paljon kvartsia, kaksi kvartsia ja kuparimalmi. Tänne voisi tehdä lisää. Onko se meidän muuten kahta kvartsia tuo missään varastossa? Mennään katsomaan. Onko meidän kahta kvartsia ja kuparimalmi? Yhtää kvartsia on. No ei oo yhtää kvartsia, meillä on lyijyä. Sitten meillä on hopeamalmia. Hopea ja häpeä. Meillä on kolme hopeet. Voitais siitä näyttää, että hopeamalmi joukosta pois vähän. Joku muualla, että ei oikein näy. Hopeeseen, kun sovi. Mikähän olisi semmonen maa? On uraniitin kanssa vaikka. Vaikka tuolla uraniitin joukossa. Uraniitti ei varmaan olisi kauhean usein tarvi. Joo. Joo, mä tarvin tehdä. Joo, tehdään tänne tämmönen tukikohta. Tämmönen, missä me voidaan... Tähän tuodaan tehdä sänky sitten, kun mä juttu... Se olisi saatu sieltä varmaan hommattua, mutta... Meillä ei varmaan sänkyä ole vielä. Me ei ole saatu se sänky sieltä. Sieltä, mutta me päästys justkaan siellä auroralle pitkälle. Joo, panna toi pois. No niin, mitäs me saadaan? Noin. Tää pitää vielä tarvittaa. Laatikka, joku kaappi tänne. Jos tarvitaan jotain tavaraa tänne. Tänne voisi tehdä joku kaapin. Semmosen. Jos tarvii joku seinäkaapin tuolla. Tää voi kirjoittaa, että yleis. No, noin. Se on yleiskaappi, joka voi laittaa kaikenlaista tavaraa, jos löytyy jotain semmosia. No ei tota. Jos löytyy jotain semmoista, otetaan nyt juiste, mutta mikä me sen laitetaan. Katsotaan tänne.
kävellä tästä sisään. Tuossahan olisi hyvä. Tässä justi. Tähän voitais laittaa juiste tuohon. Kakkonen. Tässä vois olla tää juistepaikka. Se olisi aika hyvä tässä, kun me ei oikeastaan siihen mitään rakenne, kun meillä on toi torni tuolta, toi tila ei vaan riitä sinne. Olkoon se juiste vaikka siinä. Joo, se on varmaan ihan hyvä siinä. Mikäs meillä tuossa on skannelamppu? Ja meillä oli tuossa se aikaisemmin, tuossa skannerivesi. Lamppu, mikä puuttuu? Heitettiin jotain pois. Joku me puuttuu nyt. Pitää alkaa olla siinä. Mikä me ollaan hukattu? Tässä puuttuu jotain. Olemme rikottu jotain. Meidän täytyy mennä katsomaan. No, mikä tänne laatikko laitettu tänne? Korjaustyökalu. Mitä tavaroita täällä on? Meillä on toi. Laserleikko. Se on se, tai sitten se korjaa. No se me jätettiin kotiin. Kanneli. Mä en tiedä. Mitä tästä puuttuu? Ehkä sieltä ei puutu mitään. No, mitäs me voidaan... Voimme muuten... Voidaanko me rakentaa jotain semmoista? Ei voidaan pystytä. Ei vielä varmaan tullut biosta. Tää meillä on, mutta tommoset ydinreaktio. En tiedä. Pitää mennä varmaan katsoa, päästäis me tuohon maailmalle. Se on pimeä. Sinne. Se on pimeä. Miks se on pimeä? Pimeä. Ne kolme minuuttia. Mä se on lähteä, onko se on pimeä? En tiedä. Pitäisikö mä mennä joku saarelle tekemään? Mä jaksan tehdä saarelle. Beaconate. Mitäs multa beaconit maksaa yhtäkkiä? Beaconate. Kun on täällä varmaan. Täällä on muuten olennon houkutin. Joo, mutta me ei saada sit siirrettä meidän osia siihen. Upari malmikkeja, titaani. No, me tehdään kaksi vaikka niitä. Kaksi kuparimalmia, niitähän meillä näkyy olla titaani siis. Tehdään tänne, älä nyt vielä hiilaita sinne. Kaksi majakkaa tehdään tänne. Saadaan laittaa niitä. Tarvitaan jossain. Noi. Mitä tehdään? Tarvittaisikohan me yleistä vaatikkoa? Me ei päästä sinne, kun tota... Vaatii kvartsia ja titaan. Sisäänpääsy. 6 kvartsia. Tarvitaan 8 kvartsia titti. Siis 8 titaania kvartsi. 10 titaania kuparimalmia. 3 kvartsia. 10 titaania kuparimalmia. Kvartsia. Joo, kvartsia. Täällä on vettä. Täällä on vettä. 10 titaania. Mistä mä saan titaania? Ihan pääsekasin.
Mä otan tommosen. Mä kaksi. Se on niistä vaan. Puuttuu kolme kvartsia puuttuu. Ehkä mä löydän sieltä matkalta. Jostain. No niin, otetaan se kolmannen pois. Mun täytyy kattoo. Mä sanon, mä siis pystyn tekemään nyt tota, katsotaas vielä uudelleen. Pystyn tekemään tommosen, kaksi kvartsia puuttuu edelleen. Ja nyt sitten mä tarvitsen niitä kasvatusalustoja, sitä pystyn tekemään tuonne ja tuonne. Mulla puuttuu se kvartsi tostakin. Tarvisin jonkunlaisen alustan, ruoka-alustan, 4 kvartsia siihen. Kuultaa pöytäkorolle näytteen. Okei. Okay. Kuultaa ja pöytä, mistä mä saan sen kuulua. Täytyy varmaan ottaa yksi kuulta tuolta ja... Yksi pöytäkorolle näytteen, mistä mä saan tosta. Sen mä saan. Niin mä tarvitsen vielä 4 kvartsia niille. Mä tarvitsen vielä 4 kvartsia. Katsotaan. Mulla puuttuu ne kvartsit. Mä löydän matkalta. Pakkohan mulla on tää. Mä löysin ruokaa tänne vielä. Mahtuuhan se sinne. Missäs ne ruuat on? Ne ei nyt täällä olekaan. Mennään katsomaan. Toi väärä suunta. Aina väärä suunta. 38 minuuttia. Mennään katsomaan ne ruuat. Lähdetään nyt joku saarelle. Kummalle saarelle me mennään sitten. Mennäänkö me sinne? Joo, me otetaan tästä. Vaan siellä saarellakin on niitä puita kyllä, ettei sen puolen tarvitsisi täältä rahtaa niitä. Mennään kattoo mihin päin me lähdetään. Kummallekaan saarella me lähdetään. Tuolla olisi toi saari, tuolla olisi toi saari. Tuolla on nyt lukut, tuolla on luola. Tuolla on se torni. Entäskö me ensin tonne? Mennään tonne saarelle. Mennään tonne ensiksi. Ja nyt mä tiedän. Mulla puuttuu se ajoneuvo. Mikä mä sanon, että mä tulin sillä tänne. Mulla ei oo ajoneuvoa. Welcome aboard, captain. Niin mä sen jo laitoin. Joku laatikko laitoin sen. Ja täällä. Mitäshän täällä? Niin, se on sen takia mä en äsken nähnyt sitä. Mä otan ton tonne. Tän tänne. Tän tähän. No joo, sen takia jotain siippu niinku puuttu. Uusi yritys. Lähetään sinne, mennään tonne saarelle. Tossa missä se oli se? Tonne. Tonne mennään. Okei, nyt me... Mitä on virta niin näissä?
Joo, minä tälle lähtiin. Täytyy löytää kvartsia, jos mä löytäis jostain 3 kvartsia. Tässä matkalla ei yhtään haittaisi. Missä on kvartsia? Jännityksellä katsotaan kvartsia. Tarvittais löytää 3 kvartsia. En oo minä tää. Tarvittais etsiä tässä vaan kvartsia vielä vähän aikaa. Koska oot tonne pimeä. Tai vaikka. Minä ylös, katsotaan jos nähtäis sieltä. Ylhäänpäin pistää kvartsia. Tarvittais 3 kvartsia nyt. Tää missä? Vähän vaikee. No ei tiedä. Jos siellä kylän, jos siellä saaren vieressä missä. Tonne lähtee. Mennään sitten tänne. Ei tässä ole vaihtoehtoja. Lähdetään sinne. Toivotaan, että löytyy täällä ainakaan niitä petoja varmaan. Onko tuolla kvartsinkin toivottavaa? Onko vaatikko? Se on rikki. Kvartsi löydetty. Sitten mennään taas taivaalle, koska niin täytyy päästä ylöspäin. Sitten katsotaan taas löytyykö toista kvartsia. Ollaan missä on. Väärin. Ihan on väärä. Se väärä henkilö oli. En ollut minä. Mä olisin tietysti voinut tota. Nyt mennään tänne. Tonne päin lähdetään. Mennään sinne. Jos meillä on tarpeeksi kvartsia. Mennään tuonne saaren lähelle nyt tästä seuraavaksi. Tehdään sinne beissi. Ne pitäisi olla kaikki tarvittavat materiaalit. Siihen hommeliin. Kaikki materiaalit tää on mukana. Kuinka kaukana ollaan niin. Katsotaan veli, kuinka kaukana ollaan. Ollaan aika hyvin suunnassa. Hän ei johonkin tehdä. Tuolla on täältä ranna. Vähän olla tässä. Tostako sinne pääsee ylös vai pitäis mennä tuo kautta? Siis täällempänä se kulku. Aikaisemmin siitä tosta menee, tossa on menee. Tostako se menee polku tuonne ylös? Ja siinä menee polku. Joo, tää menee enemmänkin polkuja kuin ylös. Tää on tän muoto, mikä tähän kiinnittää. Ei oo mikään helppo tehdä. Mihin tää tekee, kun tää on tämmönen? Tää kelluu tässä pinnassa. Tai täytyy jotenkin tähän reunaa tehdä. Tää syö tästä varmaan palan nyt sitten pois. No, sille mä en voi mitään. Sitä on muualla sit saa.
Nyt saat tänne. Ennen sai. Sitten mä laitan tänne. Nyt se ei sit saa kun alustan päälle vaan. Siitä saa tehtyä tähän. Paitsi jossain pohjassa. Siis me jostain saakivin syvää. Tuonne tuohon kasvin päälle pystyy pistämään, ettei pystyisikään sen tekemään mikään ilmaa tuonne ylemmäksi. Tänne. No, jos mä olisin tämmönen alusta, niin se toimii tämmösen päälle sen. Pystyt tekemään. Pystyt tekemään tähän. Ei pääse, ei saa mistään. Onnistu. Kiva homma, tää pimeäs homma. Ihan vaan tämmönen perusputki. Tämmösen pystyis tekee tähän. Pystyis tehdään tämmönen sitten. Vähän ilmas on. Tiedä, minkälaisen tehtäisi. Mä en ymmärrä nyt, jos on ilmassa. No, kokeillaan vielä vapaa pois siellä. Kummallista, että tän pystyisi tekemään tähän. Siis pystyykö sen tähän? Sen pystyy näin korkealle tekemään, se ei se tohon voi tehdä. Tohon pystyy tekemään. Hienne juttu muuten. Ja pystyy hyppää tonne ylöskin tietysti tästä, jos mä tulen täältä päin. Tää on itteeni tonne. Mutta millä me saan sen sähköjohan tonne. Huh? Mä saan millään sit tonne laittaa. Tää on vaan niin kaukana. Mun täytyy varmaan purkaa tää ja rakentaa sen lähemmäksi. Tää onnistuu, kun se on liian kaukana. Päästään joku jostain kiipeämään lähemmäksi tästä. Oikeastaan polut tuosta vaikka tuohon lähelle. Jos mä noin lähellä olisin sinne, saisinko mä sitten sen vaikka tähän puoleen, tekisin luukun. Noin mä saan sähköt tähän. Sähköä siellä varmaan ole, mutta on yö. Warning, emergency power only. Oxygen production offline. Tänne pääsin kuitenkin tehtyä, pystyin tekemään. Tähän täytyy tehdä jonkunlainen
Energia nolla. Mulla ei ole nyt tilaa. Pystynkö me... Niin mulla ei ole taas niitä tarpeeksi. Onhan tää turvallisempi täällä olla. Ei tarvitse siellä petojen kanssa, mulla ei vaan ruokaa. Saamme tähänkin vielä tehtyä, jos mä tuoppäin tulin. Tonne päin menen. Voisimme tietysti tehdä tähän jonkunlaisen... ruokaa kalusta. 4. Mulle kuin yhdelle tommoselle paikka. Laitan tähän vaan tämmösen väliaikaisen ratkaisun, mutta mulla ei ole tota... Mulla on vaan yksi tämmönen puuni. Mä istutan sen siihen. Kasvako se siinä? Mä saan siitä ruokaa sitten tarvittaessa. Joo, en tiedä. Vähän hankala tilanne, kun tästä tuli tänne. Täytyy tehdä tänne ylös, kun ei sinne saanut alas, kun tää on tämmöisessä paikassa. Sitten kun päivä koittaa, niin sitä tänne tulee sähkö alkaa tulee, kun päivä koittaa. Mulla on nyt tää saarella ihmettelemässä varastaa. Minäpä ehkä hakee katsomaan noin tavarat uudelleen noin jutut. Tähän ei oikein voi nyt tietysti tännekin voisi tehdä. Tähän tänne. Se on tuon takana kyllä sitten. Mä en tota tonne. Mä laitan väliaikaisesti tän tähän. Mä saan jossain tietysti tätä käyttää. Onko jo virtaa? Onko sähköt ei toimi? No sähköt on nollassa. Virtaa täällä. Tässä muuta tavaraa mitä täällä oli. Titaania. No, mä en ota niitä. Mä katson tässä mitä. No, kun 4 enää. Mä pystyn rakentamaan aika toista enää semmoista. Mä sen rakentaa toisen tuohon viereen, mutta en mä pysty rakentamaan. No, mun täytyy vaan ottaa vettä tästä. Mä oon nälkää. Mä tästä yöstä. No, mä jos mä jätän toiseen tästä rakentamisen, mä laitan vaikka tuohon viereen tommosen varaston. Tämmösen mä saan siihen tavaraa. Pannaan siihen jotain yleistä, tähänkin tämmönen yleis, niin... En tiedä tosta. Aika helppo nousta tänne kyllä on. Tää on turvallisempi olla tää ryöhänä nyt. Odotella sitä päivää, täältä ei kyllä saa nyt ikkunaa tänne. Mulla olisi pitänyt sellainen pyöreä rakennus tehdä, kun mulla on kiveä tää. Tää on niin syvää, ettei mä... Jos ympäristö on niin syvää, ettei mä pysty oikein kerää sieltä mitään. Jaa... No, mitäs mulla täällä oli vielä? No niin, piikoni pitää tehdä tänne. Todellakin. Ei sitä sinne pitää panna. Tää pitää panna tänne. Power restored. All primary systems online. Toi piti panna tohon ja toi pitää panna tonne ja toi pitää panna tohon. Lamppu sattua. Täältä iskeytyi sähkö päälle. Sähköt alkoi nousee, tuli päivä. Tänne tuli valot. Mitäs meidän piti tehdä? Niin piikon pitää vielä. Tähän joku ranta veteen pannaan piikoni. Tähän näin vaan piitoseen. Kiulumaa. Saari. 2. Okei.
Mari 2. Ei nyt ole, että ei mun pitänyt. Niin, no se otti sen. Tää onkin eri viikon, et se tarvi sit enää sinne. Otetaan tehdä vaikka jotain ihan muuta. Ei tarvi ottaa olevan mitään muuta. Tuolla olisi vaan ruokaa olevan yhdessä. Tarvinko mä sieltä? No mä voin lähteä katselemaan. Tuo ykkönen tuohon käteen. Tuo tulee vastaan tää ukolta. Se on hyvin tulla. Tuleeko täältä? On tää pulkopuita. Tuo on pulko. Oikein hyvä. No niin, nythän tässä ei ole mitään huolta. Mites me saadaanko me näitä? Ei. Onko me noin skannattuja? Ilmeisesti ollaan. Tullaan. Mikäs me mennään sitten? Me voitais käydä tietysti tuolla. Mä olen käynyt täällä aikaisemminkin, mutta me voitais tietysti mennä tonne katsomaan. Muuten vaan taskulamppua mulla on täällä nyt. Mä en tiedä. Ei vaikana täällä. Mutta mä pääsen tonne. Päässytkään sinne. Aikaa tullut kimppu. Mikähän tää on? Mitä on? Vesiranta. Joku ranta oli siellä. Minä olen tänne. Mikä mä pääsen tuonne ylös? Mä en yhtään tänne. Tää voi olla, että tää menee täällä. Nyt ihan me sinne, mistä mä meinasin. No, mä menen pyörin tää ympyrä. Otetaan nää tyypittää pois nyt. Oi, jäiköhän mun viimeks mitään tänne. Mä en tiedä. Mä olen käynyt tää aikaisemmin tyhjentämästä. Noin. Siitä on pöydän. Ja pitojakaan näytä olevan. Kaikki on viety. Mulla on jäänyt kaikki täällä. En tiedä, kun pään tonne. Niin me ei ole taas. Ei tässä ole mitään saanut sitten.
Okay, it's a best of me. Tästä me tästä tonne. Mitä se menee sitten puhuu? Mä oon väärää puoleen, pitäisikö mä oon tuo? Mä oon väärää, kuinka me päästään tonne? Päästä siitä myös. Miten päästään tuonne puolelle? Mulla on jotenkin... Mä en ymmärrä. Mut on alas halua, kun mä haluaisin tuonne yläpuolelle, niin... Pääseekö täältä jotenkin kiertää täältä? Tästä mä melkein pääsin. Pääsinkin tänne. Mut tosta kun olis pitänyt tulla. Niin, mut mä en tiedä, miksi mä pääsin tänne. Mä en tullut väärälle reitille. Täältä mä pääsin ehkä sinne huipulle. Tänne. Todella kiva reitti. Tää ihmeellys. Nyt saa pinkkilappi, vaikka me olimme. Nyt on tullut tosiaan tähän. Otetaan niitäkin yksi lisää. Mistäs puolet tänne puolet? Tosi kiva reitti. Nyt ollaan täällä. Tää on perunaa. Mitäs meillä on tässä? Kiinan peruna. Mä en mä tiedä otanko nyt. No nyt yhden perunan. Mä otan toisen vielä. Syön tos yhden. Ei taida olla myös neloseen mitään tekemistä. Ei taida olla mitään täällä. Tää on mitään. Me ollaan käyty kaikki keräämistä pois. Päästä mitään ei saa. Kai se on entävä. Ei ollut tää mitään. Ei pitäis saada tuollakaan saada kyllä mitään olla tuolla toisessa paikassa. Tuollakaan ei ollut mitään. Ei se ole täällä. Emme saada täältä. Täältä saadaan näitä. Otetaan ne mukaan. Tähän me ei tiedetä, jos me tarvitaan niitä joskus vielä. 12 minuuttia aikaa. Mitä me päästään 12 minuuttia pois? Täältä avastakaan. Pääseekö ne tästä? Tässäkään emme tästä äsken tultu kyllä. Tai siis nyt tultiin tänne, mutta ei tullut äsken tänne alaspäin. Minun pitäisi olla tää vene. Tai se paikka, se on tuolla puolella varmaan. Se on tuolla puolella, meillä on piikko, niin on kyllä. Hypättää yli tosta. Päästään toiselle puolelle vai? Okei, tässä pääsis toiselle puolelle, että kannattais meidän mennä sinne. Nyt jos meillä on unohtanut jotain tänne. Sitä tässä nyt etsitään, että onko mulla jäänyt joku sänky tänne tai... Näin, tää on aika helppo homma, menee vaan toiselta toiselle puolelle. Nyt en pääse tunne päin. Tää on jännä päivältä, nyt näkeekin.
aika nopea kävellä tänne kyllä. Kylällä ei tänne teitäisi mitään pysyä. Mä oon melkein perillä. Sitten mä oon, kun siinäkään mitään on. Sitten me ollaan täällä puolella. Ois me täällä ollaskin. Ei. Täällä on jotain. No, me saadaan muuten tämmöistä. Okei, okay, kyllä on riitä. En mä usko, että pitää mitään. No laatikko tässä on. No mennään pois. Tuntuu niin kuin jostain putoisi jotain tavallaan. Missäs puolella meidän piikko on? Tuolla. Kuti on tuolla. Tuonne päin mennä. Joo. Täällä saa olla vielä tarvolla. Ei olla mitään. Tässä olisi mitään sitten, jos mä... Mikä tää menee? Ikkona tuolla. Tää menee tänne meidän. Sinne mistä me äsken... Mikä tää menee? Niin, täällä on nää alusta. Kasvit. Eli täällä tilaa, kummeetilaa. Mennään tästä alas. Se otetaan tuosta, napataan tuommoinen. Tuommoinen yksi otetaan vaan. Mistä me löytää se piikko? Heti kun mä pelästin, se on tuo kasvu. Missä se piikko on? Missä se on se? Tuolla piikkona. Päästäis me tästä kävelemään sinne. Tuolla missä näkyy tuo sininen. Saari 2, joo, sinne me pitää mennä. Mitä petoja nää on ollut? Me ollaan varmaan viimeksi hävitetty kaikki. Saari 2. Ei ole tässä kyllä, se ei ole tää. Se on se tuo jossain tuolla. Siellähän se on. Welcome aboard, okay. Captain. No, me tehdään varmaan tähän tota. Tota. Kolmonen me tehdään tähän tota noin. Niin näitä. Me ei muuta kaada nyt. Ei ollut enempää. Kolmonen. Tää tohon kasvamaan jotain. Tänne vakkaa. Mä tommonen siinä kasvamaan. Noin muut loput voi laittaa tonne. Nehän pystyy kasvattaa myöhemminkin. Joo. Ei jos tota enempää. Ei oo mitään. On ne sienekin tänne. Lähetä kantamaan. Mikä tossa oli? 7-3. Vanha, pieni. Pyörää se pois. Joo, vettä tota. Tää on vesi.
noin voivat vielä mennessämme. Pinkkilapit. Tarvitaan toki sitä tänne jättää meitä. Nyt. 1.35 minuuttia aikaa, niin, tai vähän yli. No voit jättää tänne. Noin vielä. Täällä on oikeastaan mitään tekemistä. On pimeä. Lähtisikään tuosta pimeän hyvän. No, laitan sieltä tänne. Hyvästi lähtee. Pimeähän täällä on vähän, mutta ei se voi mitään. Nyt mennään kotiin. Pimeän meren läpi. Onko tää pimeä vai päivä vai yö, niin se on melko sama. Tää on vaan mentävä vaan nyt yö läpi. Pelot hyökkää kimppuun mennä. Ja nyt ihan kaikki hitaa pelot pärjää, niin kun meillä on aika nopea tää laite kuitenkin on. Että ei saa kiinni nää pelot. Aika nopea laite kuitenkin on. Malostuma alkaa jo. Matkaa sen verran paljon kuitenkin sitten. Tuleeko päivä ennen kuin ollaan peliä? Puoli kilometriä vielä matkaa. Koko ajan valostuu ilmasta. Maisema. Kertää tuolta yläkautta. Eipä siellä mitään tekemistä oikein ollut siellä kerrallaan. Eipä löydetty sieltä niitä, mitä oltiin. Joku peto jotain, ei tänne. Ei ne pärjää mulle, kun mä oon niin paljon nopeampi kuin ne. Joo, 3 minuuttia aikaa. Päästään justiin tai päästään kotiin takaisin tänne. Ei sieltä mitään ollut siellä. Tehtiin sinne semmoinen paikka, mutta jätetään tätä ympäri nyt tätä kehää. Mistä me löytetään sisällä tuolta? Huhhuh, kun tää on kirkas. Kirkas valo. Näin on. Kyllä se nyt jäi tähän tää homma. Joo, kyllä. Ei siellä ollut mitään siellä saarella. Me oltiin sieltä kaikki aikaisemmin kerätty jo tässä sarjassa. Pitää tehdä jotain muuta sitten seuraava kerran. Mitäs meille tuli sitten? Pinkki lattia meillä on nyt ja noita sieniä. Meillä on jotain pinkkilakki, oliko se täällä kyllä pinkkilakki? Nää on ne sienet, kaikki pinkkilakit ja muut sienet. No tänne. Pinkkilakki tohon noin. Tähän laittaa pinkkilakit. Laita noin pilkkusienet samaa kuin me jaksa. Nää tänne. No niin, ja kellukeputtu voitaisiin viedä tuonne yleislaatikkoon, kun me, jos me tehdään sinne Tykkisaarelle, joskus myöhemmin tehdään Tykkisaarelle tota kans, niin toi on ihan turha viedä tuot sinne. Tykkisaarelle oma semmonen, niin sitten voidaan sinnekin rakentaa sitten semmonen. Mutta meillä loppuu aika, nyt minuuttina aikaa, aika meni siellä, tuli käytyä siellä taas ja eipä se mitään oo. Tehtiin sinnekin semmonen tukikohta ja vähän ruokaa jos joskus menee, mutta ei siellä varmaan mitään tekemistä. Siellä ei ole niitä luoliakaan niinku siellä Tykkisaarella. Joo, ei tästä ole siellä. Me olisi tarvinnut löytää se, millä tehdä minikoon rakennuspaikka. Mennään tonne. Täällä aurinko paistaa jo melkein. Mennään tuonne ylös.
tonne taas. Nyt me nähdään, että tuolla meillä on Aurora-maja ja tuolla meillä on se saari kakkosen Tykkisaarella maja. Sitten me laitetaan joka paikkaan tuommoinen majakka, niin tuolla meillä ei ole majakkaa. Sitten me nähdään aina, että siellä missä on majakka, siellä on myöskin tuki, tämmöinen paikka, mihin me voidaan mennä turvaa. Jos jotain ruokaa on tarjolla, jos joskus tuo päin liikutaan, niin joten muuten vaalissa on aika syvää kyllä, että jos siellä liikkuu, niin sitten sieltä saa ruokaa. Se on sikäli kyllä ihan hyvä, on sellainen ruokapaikka on lähempänä. Sitten voidaan nousta vaikka pintaan ja sitten voi täällä siellä merikoillakin, jos liikkuu siellä syvänteistä, niin sitten voi käydä tuolla. Joo, me äkkiä näihin kuviin mietitään tällä kertaa. Ei ole vielä sammutettu ydinreaktoria tuolta Aurorassa, sekin olisi vielä tehtävä korjaustyökalua, mutta siellä on niin paljon tulipaloja, että se on kova homma päästä sinne asti. Nykyään etenkin se on vielä vaikeampaa kuin entisaikoina. Joo, homma meni eteenpäin, en tiedä koska tulee seuraava osa, menee varmaan aikaa. Koska nyt on kaikki nämä neljä kuvattu tämän syksyn osat, niin se on sitten talvella joskus tehdään seuraava osa. Meillä on paljon muita videoita. Uusia videoitahan me ei tietysti osteta ennen kuin sitten vasta joskus talviaikana sitten joululahjaksi vaikka itselle ja teille. No niin, 1609 Subnautica 47 osa C13 ja tämä päättyy tähän. Massika 61 kiittää seurasta ja näkemiin.